No niin, terve. Tuossahan me lähettiin. Tuosta lähettiin. Ulos lehdestä. Ja me ollaan noustu varmaan tuota pätkää, me noustiin ylös. Joo. Mutta nyt sitten niin tuo vaulokkuruuni. Sehän olisi noussut tuonne ylös ja sit se olisi varmaan vienyt meitä tätä kautta. Niin. Niin, niin meillähän on nyt mahdollista kävellä sitten tämän reunan tästä. Mm. Mutta ei niitä vitun kylttejä näy missä. Kerro sinä. Mitä ei osata käyttää? Kaikki osataan käyttää. Mm. Aukottomasti. Ei ole, siis, ei ole pienitäkään ongelmaa. Ei. Just loppu kaikki ongelmat. Minkään kanssa. Ei ole pienitäkään ongelmaa. Joo. Minä laittaisin sen näin. Ylläs on tuolla. Kyllä, kyllä. Niin se menee. Kompassi on väärässä. Niinku, as usual. Aina on kompassi no, väärässä. On kyllä ihan suunnistuksen perusteita. Kyllä. Mutta joka tapauksessa niin otetaan tosta suurautta harjoitus, Mikko. Vai Jaakko. Eikun mä opetasko enemmän minua vai itseäsi? Harjoitellaan mun yhdessä suuren otto. Olen myös Pyhäjärvelle. Mitäs se? Järvelle on ihan tuone. Ja tuone pois. Kaikki. Mä annan sulle vinkkinä, että sinne on myös ne opaskyltit. On opaskyltit, mutta voimme koita myös tässä ääriolosuhteessa luo. Ääriolosuhteessa, kun aurinko paistaa. Ja silloin me lähdemme tuonne suuntaan, eli sinne minne kyltti osoittaa. Niin, jännä. Tuli muuten vähän yllätyksenä. Eli nyt on todennettu, että kyltti on ihan oikein. No niin, loistavaa. Ehkä tässä voi uskaltaa sittenkin syödä rauhassa. Joo, tässä voi olla. Katos, hei, nyt on sun vesikiehuntoa. I'm within air, and if one day she comes to you, drink deeply from her words so wise, take courage from her at your prize and say hello for me. Miten meillä menee? Kyllä, kyllä. Ihan normisetti. Mitä? Ihan normisettiä. Joo. Joo. Onneksi on tätä hämäränäkötaidot on hyvät. Kun mille? Niin, että hämäränäkötaidot on hyvät kohta, niitä tarvitaan. Joo. Pitää ottaa valonvahvistin tuolta rinnasta. Just näin. Pimeässä näkyy aika. Nehän sulla varmaan on. On, on. Joo.
aurinko nousemassa ja täällä Jaakko siivoo mökkiä. Näyttääs muille, että mitä tää meidän romantiikka luola on. Sanois näkin jotain. Sirkkö, niin saa harjattua tämän lattia. Se oli hyvä. Tätä paikasta takana. Tässä pikkusen söi miestä, kun ei ole siltaa. Eikä uiminen oikein ole maistunut kyllä. Tosta tultiin iltahämärissä yli. Kaadettiin pari puuta tohon lisää ja rankaa pitkin tänne ylös. Puuta pitkin alas. Muuten olisi tullut uimareissu. Tuohon mä tipuin.